Okay. Get jazzy on. Moikka kaikki. Koska jotenkin tuntuu, että toi kirjoittaminen ja postailu sillä normaalilla tavalla vähän tökkii tällä hetkellä. Kyse ei ole enää ajan puutteesta, eikä siitä, ettenkö minä ehtis, vaan siitä, että minä en ole yksinkertaisesti viittinyt. Mulla olisi niitä aiheita kyllä, mutta mulla on writer's block. Koska minä olen parantumaton materialisti, minä päätin tehdä tällaisen hienon videopostauksen kaikista sellaisista vaatteista ja asusteista, mitä minä nostan tässä lähiaikoina. Ja sitten me aloitamme. Jos sanoit, että lähdetään kronologisessa järjestyksessä, niin tarkoittaako se sitä, että vanhimmasta uusimpaa vai uusimmasta vanhimpaa? No, mä mennään joka tapauksessa nyt vanhimmasta uusimpaa. Tää on se kaikista rakkain ostos, mitä me on nyt ihan vähän aikaa tehnyt. Me on käyttänyt tätä ihan 1 100 000 000 kertaa, Lahden kuvissakin se näkyy monta kertaa. Tää on Lindexistä ostettu. Vähän biker-henkinen, mutta sitten taas toisaalta vähän Chanel-henkinen takki. Siinä on tommonen kolmionmallinen leikkaus tossa eessä. Niin, että kun se menee kiinni, niin se menee kiinni vinoon. Ja mä rakastan tätä takkia. Tää on just tarpeeksi kevyt tälle vuoden ajalle. Tosin tänähän siis on tullut uusi jääkausi, kun on -2 astetta. Ja mä katsoin Facebookista, että jossain oli tullut lunta. Mitä? Nyt on syyskuu. Ei lunta vielä. Joka tapauksessa tää takki on ihana. Ja se on semmonen vähän raskas päällä. Jolloin tuntuu, että se on niin kuin jollain tapaa ehkä laadukaskin. No jää. Noi kaulukset jää kivasti tosta noin eteen vähän tolleen blazerimäisestä. Ja minä rakastan tätä. Ihan. Seuraavana mennään Lahden ostoksiin. Ja niistä ensimmäisenä... Mie en yleensä löyä Carlingsista mitään. Se on ehkä vähän liian hipsteripaikka mulle. Mie en oo ihan niin cool kuin mitä ne vaatteet on. Mutta siis vannoutuneena brittifanina mie löysin paidan, jossa on Englannin lippu. Merkki on Saints and Mortals. Ja tässä on ihan vähän lepakkohihaa, niin että se ei hirttäydy ihan tonne kainaloon asti, joka tekee siitä paljon mukavamman käyttää. Justin tämän vähän siinä toivoisin, että me pystyisin mätsäämään tän sen mustan pitkän maksimekonkaan, sen trikoon maksimekonkaan, mikä mulla on. Ja koska tässä on resori täällä alareunassa, se helpottaa sitä, että se voi sitten niinku sumppaa sinne hameen sisään, jolloin se jää vähän pussittamaan ja sitten se on kivemmän näkö. Ja sitten koska mä aika luottavaisin mielellään lähden tuollaisille reissuille ilman mitään päälle pantavaa illaksi, niin mä myöskin nyt luotin siihen hyvin vankasti, että mä löydän sieltä jotain, jonkun mekon tai hameen tai kivan topin, minkä voi laittaa farkkujen kanssa. Täytyy myöntää, että hippasen meinas paniikki iskee ja pakokauhu, kun mien vielä siinäkään vaiheessa, meillä oli 18.30 oli pöytävaraus El Toroa. Ja mien ollut vielä joskus 4 pintaa löytänyt mitään, mitä mä olisin halunnut laittaa päälle. Ja mä tiesin, että sen täytyy olla mekko. Mä olin siinä vaiheessa sen jo niin kuin sisäistänyt. Mut missään ei ollut mulle sopivaa. Mä kävin Ginan 3 kertaa läpi
siellä oli pelkkää arkivaatetta tai sit sellaista, mikä ei kerta kaikkiaan istu mulle. Thank God for divided. Mulla on sen mallinen vartalo, että mulla sopii mekot, jotka on tiukkoja tästä vyötärön kohdalta ja sitten levenee siitä. Koska meidän suvun naisilla on siunaantunut atlantioa ja takapuolta vähän enemmän kuin mitä tarvis. Ja sitten taas mulla on aika kapea vyötärö nähden siihen, että kuinka leveä me on muuten. Mä löysin tällaisen skatermallisen hameen. Mekon. Hame. Whatever. Joka on tiukka tosta vyötäröltä. Ja sitten laskeutuu nätisti. Tää on tosi paksua ja joustavaa materiaalia, mikä on hyvä, koska se aika pitkälti silottelee kaikki mukkurat, mitä sinne mahdollisesti ehkä rintsikoiden takia tai alushousujen takia saattaa syntyä sinne lantion ja vyötärön seuduille. I love it. Lisäksi tää selkä on kiva. Mä oon tommonen henkselimallinen. Good. Mä ostin lahjasta myös paljon perustrikoota ja toppeja, varsinkin chinasta, semmoista löysää valkoista ja teepaitaa ja muuta kaikkea, mitä sitten pystyy käyttämään ihan arkena. Mut yksi melkeinpä paras ostos, mitä mä sieltä löysin, oli tää vyö. Tää on Dividedin kans. Ja siinä on tollasia pieniä kultaisia ristejä. Ja se on just tarpeeksi napakka, että se istuu tähän vyötärölle. Esimerkiksi just ton skatermekonkaan. Se on aivan ihana. Se tuo siihen ihan erilaisen fiiliksen siihen mekkoon, kun se ei olekaan pelkkä stretchmekko. Tietysti kivan leikkauksen, mutta kuitenkin tää tuo siihen vähän sellaista särmää. Sitten noin viimeisimmät ostokset. Niin paljon kuin me käytän aikaa YouTubeen päivässä, niin silti sit riittää sitä loppuaikaa myös Pinterestissä vaelteluun ja asioiden pinnailuun. Minä näin siellä kuvan, missä semmoisella vaaleella tytöllä oli semmoinen oversize farkkupaita ja tummanpunaiset leggingsit tai housut tai mitkä lienee olikaan ja huivi. Ja minusta se näytti ihan törkeän kivalta se farkkupaita. Se oli niin kuin niin siisti. Ja me sain pikku pakkomielteen siitä. Me kävin kaikki nettikaupat läpi, josko löytyisi, ja missään ei ollut. Ne oli kaikki sellaisia vähän kaupoimallisia, eli tiukkoja vyötäröitä ja melko lyhyitä ja tosi tyköistuvia. Ja sitten minä yksi päivä menin ruokatunnilla käymään Henkkamaukassa. Ja tadaa! Farkkupaita. Hooray! Tämä on täältä takaa helmasta vähän pyöreä, jolloin se helpottaa sen käyttöä esimerkiksi leggingsien kanssa, kun sitten ei tarvitse takapuoli paljaan piuhahdella tuon noin. Leggings are not pants. Ja tää on ihanan pehmonen ja kivipesty. Mulla on vähän antipatioit sellaista ihan tummaa farkkuu kohtaa yläosissa. Alaosissa ei mitään ongelmaa, mutta yläosat ne on jotenkin vähän sellaisia rupparihenkisiä. Mutta tää on aivan ihana. Siinä on helmiä ja snapit. Ja se on just tarpeeksi tyköistuva, olematta kuitenkaan ahistava ja tiukka. Tää on helppo kerrostaa toppien ja alaosien kanssa, miten tykkää. It's all dirty to me. It's all dirty to me. Mulla on lähes lauantain ulos mun kaverin kaa. Ja hyvin ekologisesti ajateltuna, niin miehän en voi pitää samaa mekkoa kahta kertaa peräkkäin tai kahta viikonlopun peräkkäin, joten mun piti ostaa uusi. Henkkamaakko vastasi taas mun toiveisiin ja sieltä löytyi tämmönen, ei tätä oikein voi bodycommekoksi sanoa, koska tää ei ole niin tiukka tai niin paksu matskuu, mut tää on hyvin tyköistuva. Musta mekko.
se on aika pitkälti midimittainen, eli ei ihan, ihan kuralakkamallia. Tässä on sivuilla kangasta antamassa vähän käyttömukavuutta ja keskellä ilmeisesti polyuretaani. Takana on pitkä hopeavärinen petoketju, mikä tuo siihen vähän särmää. Ja tää istuu just oikeista paikoista, just oikein mulle. Mä tykkään siitä sen takia, koska se voi asustaa miten tykkää, koska se on itsessään niin simppeli ja selkeälinjainen. Ja siksi mä ostin myöskin vähän koruja. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta mä en jostain syystä voi käyttää hirveän painavia kaulakoruja. Mulla tulee ihan järkyttävä päänsärky. Mä en tiedä painaako ne mun niskaa sitten jotenkin liiaksi vai mitä. Mut minua käy ahistaa ne jossain vaiheessa. Ja sit mun on pakko ottaa ne pois. Ja sit se vesittää koko asun, joten se täytyy korvata jollain muulla. En mä kyllä tykkää käyttää mitään muitakaan koruja. Mulla oli ihan hirveä opetteleminen tähän vihkisormukseen. Ja edelleenkin mä unohan sen joka viikko kotiin ja lähden sinkkuna maailmalle. Mut samalla henkiksen reissu on, millä mä ostin ton mekon ja ton kauluspaijan. Mä ostin myös korvakorut. Ne on myös aika näyttävät. Mä ajattelin, että näitä voisi olla kiva pitää myös silloin, kun on tukka esimerkiksi nuttura ylhäällä, niin kuin mulla on aina. Koska ne tuo vähän glamouria siihen luukkiin sitten, kun on muuten niin tosi arkisen oloinen kampaus ja asu. Olematta kuitenkaan liian bling bling. Ja niitten kaa korvisten kaa samaa mallia nostin rannekoruja. Mä en oikein tiedä mikä minua taas meni, kun en ikinä käytä näitä muuta kuin sen yhden kerran. Mut nää oli niin samannäköiset kuin noi korvikset, niin mun oli pakko. Erityismaininnan ansaitsee Isadoran Twist Up Lostik, joka on aivan mieletön uutuus. Se on super kosteuttava ja tää väri on niin kaunis. Se asettuu huulille silleen tosi kevyesti. Kun sit taas esimerkiksi, kun mä en tykkää käyttää huulipunaa sen takia, koska se jää sellaiseksi vahapinnaksi siihen huulien päälle. Tää hoitaa huulia, plus että se jää sellaiseksi niin kuin huulikiiltomaiseksi olematta kuitenkaan tahmea. Mä oon ihan rakastunut tähän näin. Siellä oli aika herkullisia värivaihtoehtoja. Oli fuksian pinkkiä, baby pinkkiä, sitten oli tää koralli. Ja koska on ollut 5 väriä, mun täytyy tarkistaa. Mut tää korallikin näyttää ehkä vähän enemmän pinkiltä huulilla kuin mitä se antaa nimen myötä sitten ymmärtää. Et ei tää nyt niinku koralli mun mielestä aina taittaa niinku oranssia, mut tää on selkeästi enemmän pinkki. Voihan se olla, että se vaihtelee, mikä sun huulien oma sävy on. Mut mie tykkään tästä näin. Tätä joutuu lisäilee koko ajan, mutta toisaalta se ei ole yhtään huono juttu, koska se on kosteuttava, niin sit tulee hoidettua huulia koko ajan. And I love it. Siinä kaikki tältä erää. Mä oon yrittänyt vähän rajoittaa shoppailua, koska mä oon pitänyt kuvauksista vähän taukoa. Niin mä tiedän, että se tulee kostautumaan rahatilanteessa sitten parin 3 viikon päästä. Mutta se ei oikeasti huono juttu ollenkaan. Jos tässä on kaikki, mitä mä oon parin kuukauden aikana ostanut, niin vaatepuolelta. Niin se ei ole ollenkaan paha. Mulla ei ole ikinä aavistustakaan, miten nämä videot lopetetaan silleen coolista.